Mulla on tässä lista nyt sitten niistä, mitä on ajatellut pitää tässä esityksen aikana. Tuossa Tarjan esityksessä tuli aika paljon näitä samoja asioita, mutta ei mitään, siinä on ihan hyvää kertausta sitten kaikille. Ja mä tulen itse tuolta Kelan kantapalveluista. Mä oon siellä asiakkuustiimissä asiakkuusvastaavana, ja mun pääasiallinen työtehtävä nyt on ollut olla sähköisen reseptin näissä liittymisissä ja yksityisen terveydenhuollon liittymisissä mukana. Et jonkun verran tiedän myöskin, että käydään tässä sitä arkiston osuutta läpi myöskin. Sen verran kysyisin täällä kuulijakunnalta, että tietysti tuolla etäyhteyksien päässä on sitten sitä porukkaa paljon, mutta että onko teillä niin kuin kyseessä, onko teillä kenellä arkiston liittyminen vai onko teillä kyseessä kenelläkään teistä niin reseptiliittyminen? On siellä, joo, okei, joo. Tietää vähän sitten, miten painottaa tässä liittymisasioissa näitä asioita, että suurin osa tietysti se liittymisvelvollisuus reseptiinhän on 1.1.2017, eli ensi vuonna kaikki lääkemääräykset on tehtävä sähköisinä, niin tietysti se nyt on tämä liittyminen tässä arkiston osalla ehkä se kiivainta, mitä on tulossa. Hyvä. Käydään läpi ne liittymisen päävaiheet, eli konkreettisesti miten se liittymishakemus tehdään. Ja sitten tuossa kerron hiukan käyttöliittymää rekisteripitäjän tietoihin. Ja sitten tuotannon aikaisesta toiminnasta ja ihan sitten yhteenveto lopuksi. No, Kelan rooli tässä toiminnassa on se, että tässähän niin kuin tässä esityksestäkin jo kävi se ilmi, että THL aika pitkälti niin kuin antaa nämä toimintamallit ja ohjeistaa tätä liittymisvalmisteluasiaa. Ja se, mikä sitten Kelan rooli on, niin siinä vaiheessa, kun te rupeatte tekemään sitä liittymishakemusta, niin me otetaan se vastuu siitä, ja myöskin sitten, kun te teette sen käyttöönottokokeen, eli testaatte sen, että se ympäristö toimii ja saatte yhteyden kantapalveluun, niin ne on sitten, ja tämmöiset raportointivaiheet ja liittymishakemuksen hyväksyminen kuuluu meille. No, kaiken kaikkiaan kantapalveluthan on valtava iso kokonaisuus, ja meille on tulossa koko ajan niitä uusia palveluita. Ja näiden kaikkien palveluiden niin toteuttaminen, ylläpito ja kehittäminen kuuluu, tehdään yhteistyössä monen eri tahon kanssa, THL, VRK, STM, Fimeat on kaikki mukana sitten viranomaistahoja tässä tekemässä näitä kantapalveluja yhdessä, et ei suinkaan pelkästään niin kuin Kela ja THL. Meille kuuluu tuommoiset testauspalvelut, eli se lähinnä kuuluu noille järjestelmätoimittajapuolelle, ja sitten voi sanoa, että tuo kansalaisviestintä on semmoinen aika iso merkittävä osa, mikä kantapalvelulle kuuluu, että sitten THL vastaa aika pitkälti näistä ammattilaisviestinnästä, mikä teille tulee, ja sitten kantapalvelut tästä kansalaisviestinnästä. Eli tuossa vielä se hakemukseen liittyvät menettelyt ja käyttöönottokokeeseen liittyvät menettelyt niin on tässä esityksessä. No, minkä verran me voidaan sitten antaa teille liittyjille tukea tässä liittymisissä, ja tietysti liittyjä on niin paljon ja meitäkin on aika pieni henkilökuntamäärä siellä, että jokaisen kanssa ei voida käydä mitään neuvotteluja ja palavereja, ja pääasiassa me ollaan osallistuttu tämmöisiin isoihin tilaisuuksiin, ja sitten tarvittaessa, mikäli järjestelmän toimittaja katsoo, niin voi myöskin järjestää meidän kanssa sitten semmoisen yhteisen palaverin. Et pääasiassa myöskin se ohjeistus sitten tulee tuolta meidän kanta.fi-sivujen kautta, missä julkaistaan sitten hyvin yksityiskohtaiset ja kattavat ohjeistukset. Lisäksi teidän on mahdollista sitten kysyä meiltä lähettämällä sähköpostia tuohon kanta@kanta.fi-osoitteeseen. Eli jos teillä on siitä liittymisestä kysymystä ja käyttöönottokokeesta, niin tuo on se oikea osoite. Tarja varmaan mainitsit, se on se, THL:n osoite on sitten kantapalvelut@thl.fi. Eli jos teillä on kysymystä tässä alkuvaiheen liittymisissä ja siitä vaikka siitä liittymismallista, että millä mallilla te olette tulossa. Tuossa kuvaa, mulla on aika vähän kuvia, pitäisi ehkä ottaa vähän enemmän kuvia tähän esitykseen, niin olisi vähän virkistävämpää. Niin tässä nyt on yksi näitä kuvaa, että mennään tämän portaiden mukaisesti eteenpäin, eli käydään näitä asioita tuossa seuraavassa läpi vaihe vaiheelta. Eli
Tarja puhukin paljon tuosta valmistautumista ja siinä on ehkä aika pitkä välys annettu tuohon 6-8 kuukautta se valmistautuminen. Että kyllä se varmaan, en tiedä miten te itse ajattelette, kauan te olette tätä miettinyt ja katsonut niitä ja lukenut jo oppaita ja ohjeistusta, niin kyllä siinä tietysti jokunen kuukausi menee. Tuohon on otettu nyt sitten aika pitkä välys. Voi olla, että selviätte nopeamminkin. Liittyvä taho on joko terveydenhuollon toimintayksikkö, eli Tarjan esityksessä oli tuo, että miten ne tiedot katsotaan sieltä sote-organisaatiorekisteristä. Eli meille voi liittyä ainoastaan semmoinen taho, joka löytyy noista jommasta kummasta rekisteristä, eli siellä sote-organisaatiorekisteristä. Sieltä löytyy yksityisen terveydenhuollon puolelta kaikki yritykset, joilla on terveydenhuollon, niin kuin yksityisen terveydenhuollon lupa. Sieltä löytyy sitten myöskin tuolta koodistopalvelusta, niin siellä on erillinen rekisteri itsenäisille ammattiharjoittajille, eli siellä on tuommoinen Valvira, terveydenhuollon itsenäiset ammattiharjoittajat, ja sieltä löytyy sitten kaikki, jotka on tehnyt sitten sen ilmoituksen sinne aluehallintovirastolle, itsenäiset ammattiharjoittajat, niin ne löytyy sieltä rekisteristä. Ja jos noissa rekistereissä on sitten jotain epäselvyyksiä, niin teidän kannattaa ottaa yhteyttä sinne teidän omaan lupaviranomaiseen ja selvitellä niitä. Ja varsinkin sitten, kun katsotte niitä teidän mukana liittyviä, jos te teette tämmöisen yhteisliittymisen ja olette siinä pääliittyjänä, niin tarkistakaa nuo rekisteristä ne tiedot, että sieltä löytyy ne ajantasaisina ja voimassa olevina, etteikä yritys ole päättynyt. Siellä on myöskin yrityksen päättymispäivät ja ne. Että täytyy olla se terveydenhuollon lupa. Liittymismalleista tuossa käytiinkin jo aika paljon ja sieltä tuli oikein hyviä noita kysymyksiä. Mehän jaetaan nämä liittymismallit kahteen eri, eli se on se suora liittyminen ja sitten oli tämä yhteisliittyminen. Ja yhteisliittyminen tarkoittaa sitä, että siellä pääliittyjä mukana tulee niin sanottuja vuokralaisia. Ja uutena tosiaan on tuo lisäyksenä siihen, että aikaisemmin on pääliittyjänä voinut toimia tuo terveydenhuollon toimintayksikkö. Eli tämmöinen yritys on voinut ottaa niitä mukana liittyjä, ja nyt uutena on sitten, että se itsenäinen ammattiharjoittaja voi toimia tässä roolissa. Tämä ilmeisesti tuleva sote-lait ynnä muut niin kanssa, niin siellä on kanssa tähän rekisterinpitäjyyteen ja muihin kuvioihin hiukan niitä muutoksia tulossa, ja ilmeisesti mennään niin kuin tähän suuntaan, että siellä voi olla tämmöinen päävastuullinen taho, ja mahdollisesti näitä rekistereitä tullaan sitten muuttamaan. Et nythän meidän kaikki oikeastaan tämä liittyminen ja katsotaan kuka on kelvollinen liittymään, niin sehän perustuu näihin lupaviranomaisten rekisteriin, eli Valviran Valveri-rekisteristä ne tiedot ui näihin kahteen rekisteriin, eli niiden rekisterien pohjalta mekin sitten toimitaan ja katsotaan niitä kelpoisuuksia, liittymiskelpoisuuksia. Mutta siitä varmaan nyt ehkä jokunen vuosi menee ennen kuin näihin tulee niin kuin rekistereihin muutoksia. Ja sitten vielä tuossa, kun kysymyksessä mainitsinkin siitä kantasopimusmallin mukaisesta sopimuksesta, niin siellä tosiaan se on tehty yhteistyössä, THL-vetoisesti tehtiin sitä, ja siinä on ollut mukana nämä isommat edunvalvojat, on Lääkäriliittoa ja Hammaslääkäriliittoa ja LPY:tä ja muitakin tahoja sitten mukana, niin on käyty läpi tämä tämmöinen sopimusmalli, missä on katsottu sitten ne vastuukysymykset ja niistä niin kuin se sopimus, kuka vastaa mistäkin, niin siihen viitannut jo monta kertaa, että se kannattaa lukaista läpi. Löytyy sieltä meidän sivustoilta, kanta.fi-sivustoilta. No sitten tuo hakemusvaihe. Siinä vaiheessa, kun teillä nyt on nämä kaikki varmennekortit ja on sertifioidut järjestelmät hankittu ja on jo mietitty sitä aikataulutusta ja milloin olette tulossa ja ottamassa käyttöön, on siitä tehty ne suunnitelmat ja myös omavalvontasuunnitelmat ja nämä alkuun, niin siinä vaiheessa sitten se hakemusasia tulee ajankohtaiseksi. Ja tässä nyt on sillä tavalla pikkusen nyt eroaa tämä liittymisvaihe arkiston ja sähköisen reseptin osalta. Eli tämä arkiston puolella tehdään vielä niin sanottu käyttöönottokoe, mutta reseptin puolella kun tekee hakemuksen, niin jos katsotaan, että kaikki kriteerit edellytykset täyttyy, niin voidaan jo suoraan hyväksyä sitten käyttäjä reseptipalvelun käyttäjäksi ja avata ne yhteydet. Mutta arkistossa on vielä tuo käyttöönottokoe.
Liittymishakemuksesta löytyy sieltä liittymishakemuksen täyttöohje, jossa on ihan kuvakaappauksia sieltä Kanta Extranetistä, jossa se liittymishakemus täytetään sähköisesti. Siinä liittymishakemuksessa kysytään tämmöisiä teidän asiakkuuteen liittyviä asiakastietoja, yhteystietoja, kuka on teidän hallinnollinen yhteyshenkilö ja myöskin, että kenelle voidaan lähettää häiriötiedotteita sähköpostilla ja tekstiviestillä, eli tämmöisiä asiakkuuden hoitoon tarvittavia tietoja. Siinä vaiheessa, kun hakemusta ei voi tehdä ennen kuin tietää, millä järjestelmällä on liittymässä, eli siellä pitää valita se järjestelmä. Siellä on ainoastaan ne sertifioidut järjestelmät olemassa. Jos teillä on vielä se mietinnässä, että mitä järjestelmiä on olemassa, niin kanta.fi-sivulta löytyy myöskin ne sertifioidut järjestelmät. Eli siellä voi katsoa, että mitä kaikkea löytyy sekä reseptistä että arkistosta. Ja sertifioiden järjestelmän osalta niin sitten yhteysjärjestelmätoimittaja ja häneltä saatte ne tekniset tiedot, mitä sinne pitää syöttää. Sitten siellä kysytään myöskin noita arkistohoitajan tietoja, eli siinä vaiheessa on sitten tiedettävä sekin. Ja tuommoiset laskutustiedot kerätään siellä. No sen jälkeen, kun Kanta Extranetissä se hakemuksen täyttäminen edellyttää katsotunnisteita, ja se katsotunniste on sidottu siihen Y-tunnukseen, ja se on se sama, mitä te käytätte verottajan kanssa. Ja sitä katsotunnuksista löytyy myöskin kanta.fi-sivulla ihan erillinen, että jos se on semmoinen vieras asia, niin sieltä löytyy sitten ohjeistus siihen. Ja myöskin se, että siellä Kanta Extranetissä on hiukan erilaisia rooleja, niin siellä voi sitten antaa niitä eri rooleja sitten eri henkilöille. Eli voi olla useammallakin niitä oikeuksia päivitellä näitä sitten jatkossakin niitä tietoja siellä, jos jotkut osoite- tai puhelinnumerotiedot muuttuu, niin että pääsee päivittelemään niitä siellä Kanta Extranetissä. No. Kun se täytetään sähköisesti, niin se pitää muistaa tulostaa. Jonkun verran me ollaan jouduttu kyselemään näitä jälkikäteen näitä hakemuksia, että sitten on ajateltu, että nyt se lähti sinne sähköisesti, mutta me valitettavasti vielä, niin kun, tämä on ehkä tämmöinen vähän hallinnollinen byrokratia, mutta tarvitaan se allekirjoitettu paperi. Eli se pitää allekirjoittaa sitten nimenkirjoitusoikeuden omaavan henkilön. Itsenäinen ammattiharjoittajahan on tietysti itse se henkilö, yksi ainut henkilö, mutta yrityksen kohdalla niin sitten kaupparekisteriotteen perusteella tai sitten yhdistysrekisteri tai säätiörekisteriotteessa yleensä se nimenkirjoitusoikeus, niin me tarkistetaan se, että se on niin kuin yksi yhteen. Aikaisemmin piti lähettää nämä kaupparekisteriotteet meille, mutta nyt me saadaan ne suoraan tuolta Virre-järjestelmästä ja me tarkistetaan sieltä. Eli sitä ei tarvitse lähettää liitteenä. Eli liitteitä ei tarvitse lähettää hakemuksen mukana, ainoastaan se yksi A4, joka on allekirjoitettu. Toiveena on sitten tuossa, että se hakemus postitettaisiin hyvissä ajoin. Eli arkiston toive on tuossa, että 2 viikkoa-kuukautta ennen sitä käyttöönottokoepäivää, mitä te olette suunnitellut. Järjestelmätoimittajan kanssa esimerkiksi sopinut sitä päivämäärää. Ja reseptissä sitten, niin tuossa on nyt sellainen toive, että 2 viikkoa ennen sitä varsinaista, kun meinaatte aloittaa sen tuotantokäytön. Meillä aika nopeasti menee tuo hakemuskäsittely reseptin puolella sitä, jos meille tulee se hakemus, niin pystytään melkein samana päivänä käsittelemään seuraavana päivänä se hyväksymään sitten käyttäjäksi, mutta on huomattu, että postin kulussa nyt on pientä viivettä ollut, että voi olla viikkokin siinä kestää, että sen takia on pyydetty, että mieluummin hyvissä ajoin sitten laittaa sen tulemaan. Ja varsinkin jos täytyy sitten jotain lisäselvityksiä pyytää, niin se on sitten meillä jo valmiina. No sitten tuossa kimppaliittymisen yhteydessä tai yhteisliittymisen yhteydessä niin puhuin paljon noista vastuista ja siinä sitten liittymishakemus on samalla sitoumus ja siinä sitoumuksella sitoudutaan sitten kantapalvelujen ehtojen noudattamiseen ja vaikka siinä nyt niitä liitteitä ei laiteta mukana, niin ne kannattaa ne liitteet lukea ja ne on saatavissa kyllä sieltä sivulta etukäteen luettavissa ja siinä käy sitten ilmi, että mihinkä se liittyjä sitoutuu, eli noihin kantapalvelun yleisiin toimitusehtoihin ja sitten näihin jo kummastakin palvelusta erillinen palvelukuvaus. Usein jotkut ovat vähän huolestuneita siitä, että kun puhutaan liittymisestä kantapalveluun, niin siinä se liittyminen tapahtuu siten, että molempiin reseptiin ja arkistoon liitytään erikseen. Eli se ei ole sillä tavalla, että jos liittyy reseptiin, niin on pakko ottaa sit arkistokin käyttöön, ei vaan, että niihin molempiin palveluihin niin kun liitytään erikseen ja tehdään erillinen hakemussitoumus.
Eli voitte ottaa molemmat tai toisen sitten käyttöön. Ja kun olette täyttänyt yhden hakemuksen, olette vaikka ensin ottanut reseptin käyttöön ja sitten sen jälkeen joskus myöhemmässä, tässä otatte arkiston myöhemmin, niin teillä on valmiina jo pohjalla siellä ne vanhat hakemustiedot, että sitten tavallaan valitsette uuden palvelun, minkä te otatte käyttöön ja siitä tulostatte sitoumuksen ja päivitätte mahdollisia niitä tietoja, mitä sitten vaaditaan esimerkiksi arkistohoitajat siihen arkistoliittymiseen. No sitten mennään tuohon käyttöönottokokeeseen. Ja tämä nyt koskee potilastiedon arkistoa. Eli tämä on tämmöinen hyvin rajattu, hallittu, suunniteltu koetilanne. Ja tämän tavoitteena on varmistaa sitten, että teillä on se tekninen tuotantovalmius siihen ottaa sen, että ei tavallaan tarvitse harjoitella sitten se ensimmäisen asiakkaan kanssa, vaan että pystytte katsomaan, että oikeasti teidän asiakirjat sinne tallentuu sinne järjestelmään ja ne näyttää oikealta siellä sen suhteen. Ja käyttöönottokoen materiaaliin kuuluu ohje, testitapaus. Sitten kuuluu tämmöinen se suunnitelma ja raporttipohja, mihin voitte sitten tehdä ne kirjaukset. Ja nehän sitten lähetetään meille tämä raportti ja se sitten tarkistetaan ja sen jälkeen sitten tehdään tämä varsinainen lopullinen liittymisen hyväksyminen. Ja nämä löytyy kaikki kyllä tuolta Kantapalvelujen käsikirjasta. Reseptissä jo mainitsinkin, että siitä käyttöönottokokeesta on luovuttu ja siitä on luovuttu sen takia, että nyt järjestelmätoimittajalla on erittäin hyvät kokemukset ollut näissä, tai siis sillä tavalla, että he on hyvin niin kuin, pystyvät suorittamaan se, että siinä on ihan ollut semmoinen vähän turha hallinnollinen vaihe siinä Kela-välissä, joka on tarkistellut niitä papereita. Eli siinä on mahdollista, siis jos tuntuu, että haluaa tehdä tämmöisen, niin voi tehdä sen liittymishakemuksen meille ja sen jälkeen tehdä sitten sen liittymisen jälkeen semmoisen käyttöönottokoetta vastaavan tuotantovalmiuden varmistamisen, jonka sitten järjestelmätoimittaja organisoi. Hyvin vastaava kuin tämä, mutta että on haluttu niin kuin nopeuttaa tätä liittymistä ja sitten on nähty, katsottu, että se on ollut useammassakin tapauksessa vähän, niin kuin, vähän semmoinen hidaste. Siinä, että on järjestelmätoimittaja sopinut meidän kanssa niitä ja lähetelty papereita ja tarkisteltu ja muuta, että se on turha vaihe siinä ja siitä tuli toivetta järjestelmätoimittajalta tästä, että siitä voitaisiko siitä luopua. Mutta mä tuossa jatkossa käyn vähän sitä läpi tarkemmin, että mitä voi tehdä, jos semmoisen haluaa tehdä. No tuossa on sitten se testitapaus, mitä siinä arkiston käyttöönottokokeessa tehdään. Eli siinä informoidaan testipotilas, käsitellään sen testipotilaan suostumusta ja kieltoa, luodaan sille palvelutapahtuma ja siihen liittyvä hoitoasiakirja, eli se on käytännössä sitten ajanvaraus- ja kertomusmerkintä. Ja sitten vielä haetaan testipotilaan tietoja sieltä potilastiedon arkistosta. Eli tämmöinen on arkiston käyttöönottokoke. No se raportointi, tuossa oli se suunnitelma ja raporttilomake, mikä täytetään ja sitten se toimitetaan Kelaan, niin tässä on arkiston puolelta toive, että mahdollisimman pian sen käyttöönottokokeen onnistumisen jälkeen. Ja sitten aika nopeasti päästään jo tuonne hyväksymisvaiheeseen, niin onnistuneen käyttöönottokokeen jälkeen Kela hyväksyy arkiston liittymisen. Eli tässä itse sitten te, jotka teette sen käyttöönottokokeen, niin otatte kantaa siihen, että onnistuuko se käyttöönottokoe vai ei. Ja reseptissä, niin kuin mainitsin, niin sen jälkeen kun liittymishakemus on hyväksytty, niin te saatte ilmoituksen siitä sähköpostilla, että reseptipalvelun käytön voi aloittaa. Hyväksymisestä ilmoitetaan liittyjälle sähköpostilla ja sitten THL:n koodistopalveluun, eli ne aikaisemmat koodistot, missä toi Tarjakin esitteli, niin sieltä löytyy sitten sen jälkeen, kun te olette liittynyt, ehkä pienellä viiveellä, päivän viiveellä, niin se tieto siitä teidän liittymisestä reseptipalveluun. Ja meillähän on myöskin kanta.fi-sivulla lista kaikista liittyneistä, eli siellä näkyy sitten, että ketkä esimerkiksi yksityisen terveydenhuollon puolelta on liittynyt jo arkistoon. Ja sitten sen jälkeen niin tietysti se on erittäin tärkeää, että te seuraatte sitä oman palvelutuottajan kanssa tätä käyttöä.
ja sitten reseptipuolella erityisesti apteekkien kanssa ja myöskin sitten tavallaan yhteistyö sitten apteekkien kanssa mahdollisesti häiriötilanteidenkin varalta, että miten toimitaan sitten, jos on reseptikeskuksessa häiriö, niin minkälainen yhteydenpito teillä on siihen lähiapteekkiin, niin kannattaa tämmöiset käytännöt käydä läpi. On varmaan käytykin etukäteenkin näitä. No tässä oli sitten reseptin tuotantovalmiuden varmistaminen, eli tämä koskee vain niitä, jotka on reseptiin liittymässä. Eli tässä ei tehdä sitä käyttöönottokoetta ennen sitä liittymisen hyväksymistä, vaan se voi tehdä sen liittymisen jälkeen järjestelmätoimittajan ohjeistamana, eli heiltä saa sitten tämmöisen testihenkilötunnuksen, jonka avulla sen tuotantovalmiuden varmistamisen voi toteuttaa. Ja tässä on käytännössä se, mitä siinä reseptipuolella sitten tehdään. Eli siinä täytyy olla lääkäri, liittyjäorganisaation lääkäri tai se itsenäinen ammattiharjoittaja, lääkäri tai hammaslääkäri, jotka sitten kirjoittaa tälle testihenkilötunnukselle reseptin kahdesta eri lääkkeestä ja sitten katsoo, että se on tallentunut sinne reseptikeskukseen ja hakee yhteenvedon ja sitten kokeen jälkeen mitätöi ne reseptit. Nämä reseptithän menevät sitten oikeaan reseptikeskukseen, eli oikeaan tuotantoympäristöön. Eli sen takia tämä pitää olla hyvin hallittu, että tämä ei ole mikään tämmöinen harjoitteluympäristö, eikä ylipäätään niin kuin samoin tuossa potilastiedon arkiston kannalta, että se ei ole mikään semmoinen harjoittelu, että siellä voi joku vaikka opetella, kuinka tämä toimii, vaan meillä ei ole valitettavasti semmoista ympäristöä, missä voisi opetella, vaan täytyy sitten tehdä hyvin hallitusti ja ne sovitut tapaukset ainoastaan sinne, eli ei mitään ylimääräistä. Sitten vielä on tuossa tuosta käyttöliittymästä rekisterinpitäjän tietoihin. Eli sitä kutsutaan, se käyttöliittymä on nimitetty tämä arkistohoitajan käyttöliittymäksi. Sitä tarvitaan erityisesti tässä käyttöönottokokeessa potilastiedon arkiston kohdalta. Ja tämän arkistohoitajan ne tiedot niin annetaan siinä liittymishakemuksella. Eli siihen se on kytketty sitten sinne varmennekortin siihen numeroon, 11-numeroiseen numeroon. Ja tuossa on vielä sitten niitä, että kaksi viimeistä pallukkaa, että kuinka se niin kuin montako voi olla minkäkin rekisterin pitäjä ja liittyjä yhteydessä. Eli se yksi varmennekortti voidaan kytkeä yhteen tai useampaan rekisterin pitäjään. Ja sitten vielä se, että Kela ei ota mitenkään kantaa siitä, että mikä se henkilön toimenkuva siellä on siellä terveydenhuollossa. Ja sitten yhteen rekisterin pitäjään voidaan kytkeä yksi tai useampi varmennekortti, eli voi olla yhdellä yrityksellä useampikin arkistonhoitaja, eli kannattaa tästä sijaistuksesta huolehtia poissaolojen ja muiden kannalta, että on sitten arkistonhoitajan käyttöliittymällä tarvittavat käyttäjät. No sitten vielä tässä on tämä arkistohoitajan käyttöliittymän käyttöoikeuden rajautumisesta. Eli ihan tässä suoraliittymismallissa niin se käyttöliittymän käyttöoikeus rajautuu yhteen tai useampaan rekisterin pitäjään, johon hänen tämä toimikortti on kytketty. Ja yhteisliittymissä sitten käyttöoikeus siihen aineistoon, joka on tuotettu pääliittyjän esimerkiksi lääkärikeskuksen alla ja pois lukien sitten tiedonhallintapalvelun tuotetut asiakirjat. Ja tuossa on vielä huomiona se, että mikäli vuokralainen haluaa päästä arkistohoitajan käyttöliittymän kautta omiin rekisteriin, on tehtävä suora liittyminen. Nyt tässä on vähän näitä rajoituksia, miten näihin tietoihin pääsee. No lyhyestihän se on tuommoinen web-käyttöliittymä. Siinä on joitain ongelmia sen käytössä ollut ja niitä yritetään kyllä koko ajan parantaa ja kehittää. Mutta että jos tulee jotain semmoista ongelmaa, niin kannattaa olla yhteydessä sitten tähän meidän kanta.fi-sivustolle, jos tässä arkistohoitajan käyttöliittymässä on teillä ongelmia. Ja mitä sillä sitten pystyy tekemään, niin sillä pystyy niin kuin hakemaan asiakirjoja, katselemaan niitä asiakirjoja ja sitten näkemään noin metatietojen muutokset. Eli kaikki tämmöiset toimenpiteet, mitä tehdään, niin sitten logitetaan. Eli asiakirjat näkee juuri semmoisena, kun ne on siellä arkistossa. Asiakirjojen kaikki kuvailutiedot ja sitten myöskin asiakirjojen eri versiot. Ja kun
äsken mainitsinkin siinä, että arkistohoitajalla on aika merkittävä rooli tässä käyttöönottokokeessa, niin hänen kannattaa tutustua etukäteen siihen käyttöönottokoesuunnitelmaan ja testata etukäteen sitä käyttöliittymää. Siellä on ohjeistukset, miten se testaus tehdään, eli ennen sitä käyttöönottokoetta, ettei niin kuin siinä vaiheessa sitten tunne ongelmat eteen. Ja siinä tarkistetaan sitten, että ne asiakirjat on arkistoitunut siinä käyttöönottokokeessa, ei ne ole minnekään välivarastoon jäänyt, ja sitten ne kuvailutiedot on asianmukaiset. Sitten vielä ihan muutama kalvo on tässä lopussa, niin tässä on vielä oikeastaan kuvana tämä tuotantokäytön aloitus, että minkälaisia vaiheita on potilastiedon arkistossa ja reseptissä, eli siinä on vähän pidempi tuossa potilastiedon arkistossa, eli siinä on tuo käyttöönottokoe, siinä on sitten tuo käyttöönottovaihe, eli siinä on vähän tuo portaittainen verrattuna sitten tuohon reseptipalveluun, jossa pääsee heti sitten käyttämään reseptiä, tekemään niitä. No sitten vielä potilastiedon arkistosta on tullut näitä toiveita jonkun verran siinä tuotantokäytössä, niin siellä toivotaan, että niitä arkistoita asiakirjoja tasaiseen tahtiin, kun niitä, sitä mukaan, kun niitä syntyy. Eli ei myöskään asiakkaalla sitten olisi pitkää viivettä siinä, että sieltähän tulee meille paljon kysymyksiä siitä, että minkä takia joku tieto ei siellä näy. Sitten on tuossa se, että se tietoliikenne on suurempaa, eli nämä kyselyt kuormittaa aika paljon meitä. Ja tuossa on vielä mainittu noista informointia ja suostumusten kyselyistä, eli nehän jää sitten vielä siinä 24 tunnin ajaksi sen järjestelmän välivarastoon, välimuistiin. Ja sitten no jos tuommoisia eräajoja, niin ne on lähinnä nyt ollut, ehkä ei kannata puhua niistä julkisella sektorilla näitä eräajoja enemmänkin, niin niitä on ollut aika ikkunoita ja tuo on sitten ohjeistetaan varmaan yksityistä sektoria myöhemmin. Siinä täytyy siinä omavalvontasuunnitelman vaiheessa ja siinä alkuvaiheessa jo miettiä sitten tämä teidän tuki. Eli mikäli tulee jotain ongelmia siinä, niin sitten se loppukäyttäjä, mikäli teillä on tämmöinen yritys ja useampi henkilö siellä, niin heille täytyisi olla etukäteen jo selvillä se, että mihin he ottaa yhteyttä tämmöisessä ongelmatilanteessa. Eli näitä ongelmiahan tietysti voi olla valtakunnallinen ongelma tai sitten voi olla ihan semmoinen paikallinen ongelma, järjestelmää koskeva, järjestelmätason ongelma, mutta että heille olisi selvillä se, että kehen he ottaa yhteyttä teillä, että miten teillä on se tekninen tuki järjestetty. Varmaan kannattaa siinä koulutuksen yhteydessä käydä sitten läpi se, että heillä on tämä asia sitten selvillä. Ja lähinnähän sitten tuonne kantapalveluun, meillä on tämä tekninen tuki, asiakastuki, niin sinnehän on pääsääntöisesti yhteydessä sitten järjestelmätoimittajat. Eli se menee vähän niin, että yritys on yhteydessä järjestelmätoimittaja, ja järjestelmätoimittaja on sitten kantapalveluiden yhteydessä. Ja tekee sitten tarvittaessa järjestelmätoimittaja semmoisen häiriöilmoituksen. Siinä tarvitaan aika paljon semmoisia teknisiä tietoja, niin he pystyvät sen sitten katsomaan tekniset tiedot siihen häiriöilmoituslomakkeeseen. Kantapalveluillahan on tehnyt yhteistyössä eri viranomaisten kanssa tämmöistä häiriöhalliohjeistusta, miten menetellään valtakunnallisissa häiriöissä. Eli sieltä löytyy ohjeistus terveydenhuollolle erikseen ja sitten ohjeistus apteekeille. Potilastiedon arkiston häiriö ei ole niin lamaannuttava, jos reseptikeskuksessa on häiriö. Jos reseptikeskus ei toimi, niin silloinhan asiakkaat eivät saa niitä lääkkeitä apteekista, tai ei voi sanoa, että eivät saa niitä lääkkeitä, että aina kiireellinen lääkehoito turvataan, mutta että apteekki ei pääse reseptikeskuksesta hakemaan sitä sähköistä reseptiä, vaan silloin toimitaan tämmöisten poikkeustilanneohjeiden mukaisesti, ja jos sitten järjestelmästä on mahdollista potilastietojärjestelmästä myöskin tulostaa tämmöinen paperiresepti näissä poikkeustilanteissa. Mutta arkiston puolellahan se tarkoittaa sitä, että silloin mahdollisesti tietysti se oma järjestelmä voi ehkä toimia siellä ja näkee ne oman järjestelmän tiedot, mutta että sitten niitä hakuja muista rekistereistä ei välttämättä pysty siinä aikana tekemään. Ja jos tämmöinen tulee, tämmöinen häiriö, niin siitähän tiedotetaan, te annatte siellä liittymishakemuksella ne
yhteystiedot, mihin voidaan teille ilmoittaa siitä häiriöstä. Se voi olla joku semmoinen yleisteidän infopisteosoite, tai sitten se voi olla henkilökohtainen sähköpostiosoite, tai sitten tekstiviestillä voidaan myöskin laittaa niitä tulemaan. Ja myöskin sitten kanta.fi-sivujen yläosaan tulee semmoinen tekstipalkki, missä ilmoitetaan siitä häiriöstä. Ja usein jos ottaa järjestelmätoimittaja yhteyden, niin heilläkin hyvin pian saattaa olla sitten semmoinen nauhoite siellä tai tiedote siinä, että on joku havaittu häiriö. Näissä on aika hankala näissä häiriöissä tietää se, että tietysti meiltä on kovasti toivottu sitä mahdollisimman nopeaa ilmoittamista siitä häiriöstä, mutta siinä on aika välillä hankala sen selvittäminen, että onko se paikallinen vai onko se valtakunnallinen ja mikä siinä on niin kuin tilanne, että siinä voi jokunen hetki kulua ennen kuin meiltä lähtee se tiedote tulemaan, että varmaan havaitsette sen siellä teillä käyttäjät nopeammin, kun välttämättä me saadaan se tiedote sitten sinne meidän sivustolle. Tuossa on linkki vielä tuonne häiriötilanne-sivustolle. No sitten vielä tuosta tietojen valvonnasta ja käytöstä ihan lyhykäisesti, eli potilaathan sitten on oikeus saada siitä tietoja, että kuka hänen tietojaan on käsitellyt ja katsellut, ja heillähän on nyt aika hyvä tämmöinen omavalvonta, he näkee sieltä omakantapalvelun kautta, että missä organisaatiossa niitä tietoja käsitelty, ja itsenäistä ammattiharjoittajasta he näkee sitten nimitasolla sen sieltä, liittyjätasolta. Ja liittyjä vastaa tosiaankin niiden tietojen käytön lainmukaisuudesta, ja siellähän on se tietosuoja- ja tietoturvaosiokin siellä verkkokoulussa olemassa. Eli oleellista, mitä tässä kantaliittymisessä nyt yhteenvetona ehkä tällä yhdellä kalvolla voisi sanoa, niin teillä on semmoinen ymmärrys siitä, että minkälainen tämä tietovaranto on tulossa käyttöön, mitä se mahdollistaa hyvin paljon niin kuin potilaan hoidossa ja muuta, mutta että sitten nämä tietojen oikeanlainen käyttö ja suostumuskäytännöt ja nämä teille tulee ilmeisesti sitten iltapäivällä sopivasti jatkona tähän. Ja se, että teillä on se sertifioitu järjestelmä käytössä ja sen jälkeen hakemuksen teko, käyttöönottokokeen teko ja sitten tuolla on vielä tuossa maininta erityisesti, että osaa tarvittaessa käyttää arkistohoitojen käyttöliittymää, kun liitytään potilastiedon arkistoon. Ja tuossa nyt on järjestelmätoimittajan näkökulmasta, että mehän ollaan koulutettu kaikki järjestelmätoimittajat ja he ovat osallistuneet näihin koulutuksiin aikaisemminkin, reseptikoulutuksiin ja näihin koulutuksiin, että heillä on myöskin hyvä tietämys siitä, että he pystyvät myöskin opastamaan teitä. Ja tuossa oli vielä noita yhteystietoja. Hyvä, kiitos. Tässä olisi, jos on kysymyksiä, niin vielä muutama minuutti aikaa niille. Onko tullut etäyhteyksien päästä? Etäyhteyksien päästä otetaan tästä osittain. Täällä kysyjä kysyy, että sähköiseen potilasarkistoon ei siis ole pakko liittyä, mutta sähköiseen reseptiin on liityttävä vuoden alusta. Ja voitteko vielä selventää kohta kohdalta, miten toimia sähköisen reseptijärjestelmän liittymisen osalta? Tämä vaatinee tai varmaan osa vastauksista löytyykin näistä esityksistä, mutta hän kysyy erikseen sitten, että tarvitaanko tähän reseptijärjestelmään liittymiseen myöskin ammattikortteja, että sen voisi ehkä ihan tässä. Joo, kyllä. Että aika pitkälti nämä liittymiset on samanmoiset, eli siinä kuuluu tuo alkuvalmistautuminen, eli resepti ja arkisto on samanlainen. Molempiin tehdään ne liittymishakemukset. Ja ne ammattikortit täytyy tietysti olla palvelun käyttämiseen, kantapalvelujen käyttämiseen, ja kaikilla täytyy olla ne ammattikortit sitten olemassa. Se oli varmaan se kysymys siinä. Sitten sen jälkeen, kun on meille toimittanut sen hakemuksen, niin sen jälkeen me hyväksytään se käyttäjä suoraan sitten sen palvelun käyttäjäksi. Eli voi aloittaa kirjoittaa niitä sähköisiä reseptiä siellä organisaatiossa.
Eli se on hyvin yksinkertainen. Eli sen jälkeen, kun on liittymishakemus tullut meille ja kun on saanut sähköpostin siitä, että on liittynyt, niin voi aloittaa reseptien kirjoittamisen. Jos haluaa sitten tehdä semmoisen niin kuin käyttöönottokokeen tyyppiseen, me puhutaan siitä tuotannon valmiuden varmistamisesta, kun se tapahtuu sen liittymisen jälkeen, että vähän eri termillä siitä puhutaan, mutta se on käytännössä samanlainen, eli siinä tuossa oli tuo aika nopeastikin sen ohitin, mutta että siinä täytyy olla järjestelmätoimittaja sen organisoi, se sovitaan järjestelmätoimittajan kanssa, minä päivänä se tehdään. Se voi tehdä tietysti sopia niin kuin liukuvastikin, että halutessaan. Ja siinä saadaan järjestelmätoimittajalta testihenkilötunnus. Testihenkilötunnukselle tehdään resepti tietystä lääkkeestä. Se lista niistä lääkkeistä on annettu järjestelmätoimittajalle. Ne on tämmöisiä ei-korvattavia lääkkeitä. Te ei nyt vahingossakaan vaan sitten tule mitään korvausten kanssa sotkua. Niin siinä kirjoitetaan se normaali resepti, sen jälkeen katsotaan, haetaan yhteenveto tarkasteltavaksi. Siinä voi katsoa sen potilasohjeen muodostumista, sitä ei välttämättä tarvitse sitten tulostaa mitenkään. Ja jos haluaa kokeilla sitten, että jos haluaa ottaa uudistamispyyntöjä vastaan niin, että potilas voi Omakanta-palvelun kautta niitä lähettää, tai apteekki, tai terveydenhuollossakin voidaan tehdä niitä uudistamispyyntöjä, niin siinä mukana täytyy olla apteekki. Eli apteekki tekee siihen reseptin lääketoimituksen ja lähettää sen sitten uudistettavaksi sitten sinne taholle, joka haluaa ottaa näitä uudistamispyyntöjä vastaan. Muuten apteekkia ei tarvitse olla mukana. Ja sen jälkeen sitten, kun on käyttöönottokoe suoritettu ja katsottu, että reseptikeskuksesta yhteenvetokin muodostuu ja siellä yhteenvedossa näkyy se resepti, niin sen jälkeen se sitten mitätöidään se resepti. Monethan tässä tietysti mikään suositeltava, mutta monet lääkärit varmaan ensimmäisenä, kun ne tekee reseptin, jos ei ole koskaan aikaisemmin tehnyt, niin itselle määräävät jonkun buranapakkauksen, että se on kai aika tyypillistä. Mutta siinä tarvitsee siis olla lääkäri, ja jolla on sitten se varmennekortti. Ja muutenkin Kantapalvelun käytössä tietysti varmennekortti täytyy olla. Tämä samainen kysyjä vielä tarkentaa tätä asiaa, eli että hänellä on tilanne, että jossa ei ole käytössä sertifioitua potilastietojärjestelmää, jolloin hän ei voi olla yhteydessä sinne järjestelmän toimittajaan, niin hän kysyy niin kuin siinä tilanteessa, että nähtävästi haetaanko tässä nyt tätä Kelaimin käyttöasiaa, ja hän kysyy myöskin, että tuleeko omavalvontasuunnitelma tehdä myöskin reseptiin liityttäessä? Joo, te varmaan voitte vastata sitä omavalvontasuunnitelmaa jo suoraan. Joo, eli oikeastaan tämän voisi ehkä me palataan tähän asiaan näissä omavalvontakoulutuksissa tarkemmin, ja niistä löytyy Kanta-sivuilta materiaalia, että tuossa meidän viimeisessä esityksessä tulee näitä linkkejä ja ohjeita, että siellä on tarkennettu näitä että missä tilanteissa tämä omavalvontasuunnitelma tehdään, ja myöskin tästä Kelain sovelluksesta, että tästä on tulossa myöskin ihan oma erillinen koulutus, tai useampikin vielä tässä suomen- ja ruotsinkieliset koulutukset tässä loppuvuodesta. Eli tavallaan niille toimijoille, joilla ei ole sitä sähköistä tai potilastietojärjestelmää ennestään käytössä. Mutta että haluatko sä, Sini, ihan vielä sen verran lyhyesti sanoa? Joo. Voin siitä jatkaa. Joo. Kelan on se web-reseptisovellus lääkäreille ja hammaslääkäreille, joilla ei sitten ole tämmöistä muuta järjestelmää tehdä niitä sähköisiä lääkemääräyksiä. Ja sehän toteutettiin oikeastaan sen vuoksi, kun tämä pakollisuus, ja sitten oli suuri huoli niillä lääkäreillä, jotka esimerkiksi eläkkeellä ja muuten, ettei esimerkiksi työnkään puolesta ole tehnyt niitä, niin että mikä järjestelmä heille tulee.
niin on tehty tämmöinen kelain, ja tässä ensimmäisessä vaiheessa niin se kelaimme voi ottaa käyttöön yksityiskäytössä, eli ne on juuri tämmöiset ammattioikeuden perusteella lääkkeitä määräävät eläkkeellä olevat harrastustoiminnassa sukulaisille määräävät lääkkeet, että sitä puhutaan niin kuin yksityiskäytöstä, että siinä ei ole mitään tämmöistä ansaintalogiikkaa. Ja sitten se toinen käyttäjäryhmä, mitkä voi ottaa sen nyt jo käyttöön, niin on itsenäiset ammattiharjoittajat. Eli itsenäiset ammattiharjoittajat, ja se käyttöönotto tapahtuu niin, että tehdään tämä normaali, tämä, mikä selostettu, tämä liittymishakemus tuolla Kanta-Extranetissä, ja sen jälkeen, kun ne tiedot on sitten siellä koodistossa, itsenäisten ammattiharjoittajien koodistossa, niin voi rekisteröityä Kelaimen käyttäjäksi osoitteessa www.kelain.fi. Eli sen käyttöönottaminen on, ja tuossa oli VRK-esityksessä oli myöskin hiukan viitattu siihen Kelaimen käyttöönottoon, hiukan niistä käyttöjärjestelmistä, että VRK:lta tulee sitten se kortinlukijaohjelmisto, minkä voi ladata. Mutta siihen tarvitaan kuitenkin se varmennekortti, nettiyhteys, sitten se kortinlukijaohjelmisto. Ja tietysti täytyy semmoinen käyttöjärjestelmä ja sovellus olla, että jos on suht koht uudempia, niin se voi ottaa käyttöön. Tämä organisaatiokäyttö, että jos on yritysmuoto, osakeyhtiö, vaikkapa olisi vain yhden miehen osakeyhtiö, niin valitettavasti yritykset ei vielä voi sitä käyttöön ottaa tätä kelainta, että sitä vielä just ollaan rakentamassa ja se tulee käyttöön vasta joskus myöhemmin keväällä. Että sitä aikataulua mulla ei ole tiedossa. Eli jos on yritysmuotoinen, niin sitten pitäisi katsoa niitä muita sertifioituja järjestelmiä. Että sieltähän löytyy kaksi vastaavaa, kun kelaa tämmöistä web-reseptisovellusta tuolta sertifioidusta järjestelmästä, ja sitten on näitä ihan potilastietojärjestelmiäkin siellä hyvin monta. Maksuista sen verran vielä, että tuo Tarja viittasikin noihin maksuihin, sä kerroit tämän vuoden maksuista, niin ensi vuoden maksuasetus, niin se yleensä on tuossa marraskuussa tullut sitten esille, ja siinä on sitten on tämä reseptikohtainen maksu, mitä se tulee sitten ensi vuonna olemaan. Ja siinä myöskin on sitten se, että mikä on kelaimen maksullisuus, niin siinä maksuasetuksessa kerrotaan myöskin siitä. Et siinä tietysti täytyy huomioida, että siinä on todennäköisesti se reseptikohtainen maksu, mikä tulee kaikille itsenäisille ammattiharjoittajille, tämmöiselle yksityiselle terveydenhuollolle, ja sitten voi olla myöskin sit kelainkohtainen erillinen niin kuin väline, niin sanottu välinemaksu siinä. Mutta että sen näkee sitten sen, että kun se julkaistaan, että en ole itsekään vielä sitä nähnyt minkäännäköistä luonnosversiotakaan siitä. Eli sitä en pysty sen enempää kertomaan sitten. Mutta tämmöisiä vaihtoehtoja on sitten nyt reseptin liittymisessä, että mietittävänä. Ja todellakin se on pakollinen, ja te voitte sitten arkiston pakollisuudesta kertoa sitten sen, että mikä se on. Että se eikö ollut niin, että silloin kun on sähköinen arkistointi, niin silloin se liittyminen potilastiedon arkisto. Siellä ainakin on niitä nyökyttelyjä, joo, kyllä. Mutta että on paljon kysytty sitä, niin vuodenvaihteen jälkeen niin nämä paperiset lääkemääräykset jää ainoastaan tämmöiseen poikkeustilanteeseen. Eli ne poikkeustilanteet on lähinnä semmoisia, kun on joku valtakunnallinen tekninen häiriö, tai sitten on joku muu poikkeuksellinen syy, että erittäin joku kiireellinen lääkehoito, että ei ole muuta mahdollisuutta, niin silloin. Että se on. Laissa on näistä kerrottu sitten se tarkemmin. Hyvä, mutta oliko muita? Ilmeisesti onko teillä ruokatauko tässä